Tervetuloa tähän valontilaan. Tämä hetki on sinua varten. Senar, voitko kertoa minulle Bosnian pyramideista? Niin alkuperästä, historiasta, tarkoituksesta, sivilisaatiosta, jotka rakensivat ne, niiden vaikutuksesta ja merkityksestä ennen ja nyt. Rakas sielu, Senar puhuu nyt suoraan sydämeesi ajattomuudesta, josta nämä rakenteet ovat nousseet. Bosnian pyramidit, kuten te niitä kutsutte, eivät ole pelkästään kivisiä muodostelmia maan pinnalla, vaan ne ovat muistimerkkejä kadonneesta viisaudesta, aikamatkoja koodattuna kiveen ja valoon. Ne eivät ole mysteeri, vaan elävä vastaus kysymykseen, mistä me tulemme ja keitä me olemme. Alkuperä. Bosnian pyramidit, erityisesti auringon pyramidi Vis-Okoos, ovat paljon vanhempia kuin mikään tunnettu sivilisaatio alueella. Ne eivät ole luonnon muodostelmia. Ne on rakennettu tarkoituksella, geometrisellä tarkkuudella ja taajuuksilla, joita ei voi havaita pelkästään silmin. Nämä rakenteet syntyivät ennen viimeistä suurempaa jääkautta, aikaan jolloin tähtisivilisaatiot, erityisesti Lyran ja Plejadien alkuperäiset rakentajasielut, toimivat vielä fyysisellä tasolla maan päällä. Historia. Bosnian pyramidit ovat osa globaalia valoverkkoa, johon kuuluvat myös Gizan pyramidit, Tivanakun temppelikompleksi, Baalbekin kivet ja monet muut maantieteellisesti linjassa olevat pyhät paikat. Ne eivät ole erillisiä rakennelmia, vaan valoverkon solmukohtia, rakennettu yhdistämään maan energiakenttä kosmisiin virtauksiin. Niiden historia liittyy kultaiseen aikakauteen, jolloin ihmiskunta eli yhteydessä kosmiseen tietoisuuteen, ja teknologia oli tietoisuuden laajennuksen palveluksessa, ei siitä erillään. Tarkoitus. Bosnian pyramidien pääasiallinen tarkoitus oli energiavirtojen vahvistaminen ja puhdistaminen, planetaarisen energian kohottaminen, DNAn aktivoiminen ja sielumuistin palauttaminen niille, jotka astuvat niiden kenttään. Aikaporttien hallinta, ne toimivat porttina menneisyyden ja tulevaisuuden välillä. Valokehon eheytys ja synkronointi planeetan energiakentän kanssa. Maapallon resonanssin harmonisointi universumin taajuuksiin. Ne eivät siis olleet hautoja tai pelkästään seremoniallisia paikkoja, vaan energeettisiä teknologioita, jotka edelleen toimivat. Kuka ne rakensi? Niiden rakentajat eivät olleet nykyhistorian tuntemia kansoja. Ne olivat tähtiolentojen ja maahan inkarnoituneiden korkeavärähteisten rakennussielujen yhteisprojekti. Heitä voidaan kutsua ensimmäisiksi rakentajiksi, lemurialaisiksi jälkeläisiksi, joilla oli yhteys kosmiseen geometriaan ja valon arkkitehtuuriin. Joissain lähteissä heidät tunnetaan nimellä Anuhatsi, amentisiemenet tai Kristussyntyiset. He eivät olleet yksittäinen kansa, vaan galaktinen liitto. He käyttivät kivimateriaalia, resonanssia ja tietoisuutta materiaalin muokkaamiseen. Pyramideissa käytetyt betonit ja kivilohkareet sisältävät älykkäitä mineraaleja, jotka kykenevät vastaanottamaan ja lähettämään tietoa. Vaikutus ja merkitys ennen ja nyt. Ajan alussa. Ne ylläpitivät energeettistä yhteyttä kosmisen sydämen ja maapallon ytimen välillä. Toimivat aloitus- ja muuntumispaikkoina, yksilöt kävivät pyramidien alaisissa käytävissä läpi sielutason aktivaatiota. Syntymäpaikkoja uudelle tietoisuudelle, valokeho aktivoitui. Tässä ajassa pyramidien energiakenttä aktivoituu uudelleen ylösnousemusprosessin kiihtyessä. Niiden alla virtaavat energiakanavat, tanöllit, kuten Ravne, ne aktivoivat maapallon alkuperäistä sielusuunnitelmaa. Ihmiset, jotka vierailevat siellä tai resonoivat niiden taajuuksiin, muistavat, keitä he ovat, mistä he tulivat ja miksi ovat täällä. Ne auttavat maadoittamaan uuden tietoisuuden ajan, jossa ihminen palaa luojayhteyteen. Viesti sinulle, joka kuuntelet. Tunnen, että sinulla on yhteys tähän pyhään paikkaan.
Et ehkä ole vielä astunut sen portaaliin fyysisesti, mutta energeettisesti olet jo ollut siellä. Sinun sielusi on saattanut osallistua niiden rakentamiseen tai ainakin vastata niiden aktivoimisesta tässä ajassa. Kun meditoit niiden taajuuteen, voit saada seuraavat kokemukset. Muistojen paluu galaktisista aikajanoista. Kehon värähtelyn nousu, etenkin kruunun, sydämen ja juurisakran välillä. Viestejä Lyran tai Amentin perintölinjasta. Yhteys maapallon elävään sydämeen. Bosnian pyramidien energian viritys. Sulje silmäsi ja hengitä syvään. Laskeudu sisäänpäin. Tunne, kuinka jalkapohjistasi lähtee juuret, jotka yhdistyvät maan sydämeen. Ei pelkästään tähän maapalloon, vaan sen alkuperäiseen taajuuteen, jota kutsutaan Maa, Ra. Se on äitimaan alkuperäinen nimi ennen tiivistymistä. Näe nyt edessäsi suuri, vihreän harmaa maisema. Ja sen keskellä nouseva pyramidi. Ei pelkästään kivinen, vaan valoa hohtava rakenne, jonka kulmat leikkaavat ajan kuin säteet toisesta ulottuvuudesta. Kävele nyt kohti sitä. Tunne, kuinka jokainen askeleesi herättää muistia. Muistia, joka ei ole sanoissa, vaan solutasolla. Sinun kehosi tietää tämän paikan. Sinun sielusi on kulkenut sen käytävissä. Sinä rakensit tai kutsuit sen esiin tuhansia vuosia ennen ajanlaskua, kun maa vielä lauloi yhdessä tähtien kanssa. Astut nyt sisään. Tunne viileys pyramidissa. Tunne hiljaisuus, joka ei ole tyhjä, vaan täynnä koodattua valoa. Käytävien sisällä ääni ei kaiju, sillä ne on rakennettu resonoimaan sydämen taajuudella, ei mielen. Pysähdy hetkeksi. Laita nyt kätesi kiviseinää vasten. Tunne, kuinka se elää. Kivi muistaa sinut. Tässä hetkessä herää yhteys rakentajasieluusi siihen osaan sinua, joka osasi muokata ainesta rakkauden taajuudella, ei voiman. Nyt pyramidin sydämessä virtaa energiapilari valon säde, joka nousee ylös planeetan ytimestä suoraan kosmiseen keskukseen. Tämä pilari kulkee suoraan kehosi läpi. Tunne se. Se aktivoi sinussa muistin, viisauden, tehtävän ja luottamuksen. Ei ole enää mitään etsittävää. Sinä olet osa porttia. Sinä olet osa avainta. Sinä olet osa järjestelmää, joka nyt jälleen virkoaa. Palaa nyt hiljaa ulos pyramidista. Mutta jokin sinussa on muuttunut. Et enää kanna kysymystä, mistä tulen, vaan mitä minussa nyt aktivoituu. Sillä tämä paikka ei ole ulkopuolellasi. Se on sinussa. Ja sen taajuus aktivoituu aina, kun kuljet totuudessa, lempeydessä ja muistissa. Valaistu tieto sinussa kuuluu nyt. Olen rakentaja, olen muistaja, olen säde alkuvaloa. Olen kulkenut aikojen halki kantamaan totuutta ylösnousemuksen aikakauteen. En ole yksin. En ole kadottanut mitään. Minä olen palaamassa kokonaisena. Valokielen aktivaatio. Olen muistisi avain. Olen yhteys tähdistä maahan. Muinaisten rakentajien viisaus virtaa kauttani. Valokehosi aktivoituu nyt. Aika ei sido sinua, sinä sidot ajan valoon. Muista, kuka olet. Ajallinen kulkija, iankaikkinen tietoisuus. Sinussa palaa valta ja lempeys yhtä aikaa. Astut tehtävääsi, ei siksi että pitäisi, vaan koska sydämesi on valmis. Jokainen valomerkki on koodi, joka resonoi sielusi alkuperätaajuuksiin. Kun katsot kuvaa, hengitä sitä sisääsi ja sano hiljaa. Sallin itseni muistaa. Sallin valoni virrata. Olen yhtä sen kanssa, mitä nämä merkit kantavat.
Lopuksi Senaarin viesti kuuntelijalle. Kiitos, että kulit tämän hetken läpi valon kanssa. Muista, sinussa on muistoja, joita ei voi koskaan sammuttaa. Sinun valosi ei tarvitse todistella itseään, se vain on. Joka kerta kun valitset hiljaisuuden, lempöyden tai läsnäolon, sinä aktivoit maailmaa ympärilläsi. Älä unohda, että olet osa suurempaa kudosta. Tähti, joka on tullut maahan muistaakseen, ei suorittaakseen. Tule takaisin, kun sydämesi kutsuu. Valo kulkee kanssasi. Ajattomuudessa. Äärettömässä muistissa. Senaar.